3. luokalla vanhempainillassa puhuttiin, että mahdollisesti lähettäisiin 6. luokalla leirikouluun, ja koska opettaja oli suosiollinen, niin sitten lähdettiin miettimään, että mistä me hankitaan varoja leirikoulua varten. Mulle ei ollut Pilkkoset tutut, mutta mä olin nähnyt semmoisen esitteen jossain Mannerheimin lastensuojeluliiton lehdessä. Ja sitten mä otin sitä kautta Pilkkoset googletin ja huomasin, että siellä on hyvä tuotte, että kun myy yhden tuotteen, niin 4 euroa jää luokalle. Ja mun mielestä se kuulosti hyvältä ja motivoivalta summalta. Varoikeräys sujui hyvin. Puolet oppilaista oli tosi innokkaita ja aktiivisia ja keräsi tosi hyvin luokalle rahaa, ja puolet sitten oli vähemmän aktiivisia. Mutta tuote oli helppo myydä, että ensimmäisen kampanjan jälkeen lapset sai hyvin myytyä, ja toinen kampanja oli jo helpompi, koska ihmisillä oli jo Pilkkosten tuotteet tuttuja ja hirveän moni sanoi, että ne on laadukkaita ja hyviä tuotteita. Pilkkoset tuotantoa käytettiin nyt ensimmäisen kertaa ja näyttää toimivan todella hyvin. No, se oli helppo, että kiertelin siinä naapurustossa ja sukulaisten luona myymässä, että oli se ihan kivaa ja aika helppoa. Melkein kaikki osti. Joo, siis sukulaisille myin ja äitiltä sai niitä jotain sen sukulaisten numeroita ja sitten sitä kautta se oli ihan helppoa. No, mä myin mummeille ja sitten kavereille. Ja oli se kyllä aika helppoa. Leirikoulu sujui erinomaisesti ja säät suosivat ja kaikki meni siellä ihan hyvin ja vältyttiin tapaturmilta ja ainakin mitä nyt lapsista voidaan lukea, niin tuntuvat viihtyvän. Kiitos Pilkkoset!